Haluatko löytää pörssistä seuraavan tulevaisuuden Nvidian, ostaa osakkeita halvalla ja myydä kalliilla ja voittaa pörssin indeksituoton? Monet nimittäin uskovat, että pitkäjänteisellä tutkimuksella tällaisten tilaisuuksien löytäminen markkinoilta olisi mahdollista. Yksi rahoitusteorian tunnetuimmista malleista on kuitenkin eri mieltä asiasta. Se osui mua kristallipallossa ja tänään asiaa tehokkaiden markkinoiden hypoteesista. Tehokkaiden markkinoiden hypoteesin keksi 1960-luvulla yhdysvaltalainen ekonomisti Eugene Fama, ja sen ydinajatus on varsin yksinkertainen. Hypoteesin mukaan osakkeiden ja muiden rahoitusvarojen hinnat heijastavat aina kaikkea saatavilla olevaa tietoa markkinoilla. Tämä tarkoittaa sitä, että kun uutta tietoa ilmestyy markkinoille, esim. Osavuosikatsaus tai tulosvaroitus, niin osakkeet reagoivat välittömästi uutiseen tehden näin ollen turhaksi sijoittajien pyrkimykset löytää markkinoilta oston paikkoja. Näin ollen olisi vain parasta sijoittaa pelkkään pörssiindeksiä seuraavaan passiiviseen rahastoon, koska alihintaisten osakkeiden metsästäminen ja osakekurssien tulevaisuuden hintaennustaminen on hyödytöntä. Eugene on jakanut tämän hypoteesinsa 3 eri tehokkuuden tasoon, joita ovat heikko, keskivahva ja vahva tehokkuus. Heikon tehokkuuden markkinoilla osakkeiden hinnat heijastelevat ainoastaan historiallista hintakehitystä tai kaupankäyntimääriä, jolloin tulevien hintojen ennustaminen on mahdotonta, koska muuta tietoa ei ole saatavilla ja näin ollen hintakehitys noudattaa vain ennalta arvaamatonta satunnaiskulkua. Tällaiset markkinat voisivat olla esimerkiksi kehitysmaa-olosuhteissa, jossa kaupankäyntimäärät ovat vähäisiä ja tieto liikkuu hitaasti. Keskivahvan tehokkuuden markkinoilla osakkeiden hinnat sisältävät kaiken julkisesti saatavilla olevan tiedon, kuten esimerkiksi tilinpäätökset, analytikoiden ennusteet ja historiallisen kehityksen. Ja näin ollen osakkeiden tulevaa hintakehitystä ei pysty ennustamaan, koska kaikki tieto on jo markkinoilla olemassa. Tällaisen keskivahvan markkinoita voisivat olla esimerkiksi Suomi. Vahvan tehokkuuden markkinoilla osakkeiden hinnat sisältävät myös kaiken implisiittisen tiedon, eli esimerkiksi sisäpiiritiedon, jolloin sijoittajilla ei ole minkäänlaisia mahdollisuuksia etsiä markkinoilta ylituottoja. Käytännön elämässä tällaisia markkinoita ei ole olemassa, mutta teoreettisella tasolla tällaiset markkinat voisivat olla sellaiset, että kaikki tieto, kuten yritysten sisäpiiritieto, liikesalaisuudet ja kaikki olisivat kaikkien tiedossa, että mikään ei olisi salaista. Pääpointti tässä on kuitenkin se, että olipa markkinat miten tehokkaat hyvänsä, niin tämän teorian mukaan kenelläkään ei ole mahdollisuutta ennustaa osakkeiden hintakehitystä tai tehdä alehintaisia osakepoimintoja markkinoilla. Jos kerta kukaan ei pystyisi tekemään alehintaisia osakepoimintoja markkinoilla, niin miksi sitten esimerkiksi sijoittajakuru Warren Buffett on onnistunut vuosikymmenien ajan jo peittoamaan pörssiindeksin tuoton, tai miksi sitten näemme toisinaan pörssiromahduksia ja erilaisia voimakkaita reaktioita markkinoilta, jotka aiheuttavat niin kurssinousuja kuin kurssilaskujakin. Tehokkaiden markkinoiden hypoteesi onkin saanut kritiikkiä siitä, että se olettaa sijoittajien toimivan aina joka ikisessä tilanteessa täysin rationaalisesti niin kuin robotit. Todellisuudessa kuitenkin tunteet ja muut psykologiset tekijät vaikuttavat sijoittajien käyttäytymiseen markkinoilla. Olemme muun muassa nähneet, miten Trumpin puheet ja uhkailut ovat vaikuttaneet negatiivisesti osakemarkkinoihin, jolloin osakekurssit ovat lähteneet laskemaan. Tai esimerkiksi nyt tämä puhe tekoälystä, että se tulee olemaan todella mullistava innovaatio, joka on saanut osakekurssit merkittävästi nousuun. Lisäksi tieteellisessä tutkimuksessa on löydetty useita markkinoilla tehokkuudesta poikkeavia ilmiöitä, eli anomalioita, joita tällä tehokkaiden markkinoiden hypoteesilla ei pystytä selittämään. Esimerkiksi tammikuun ilmiö, jonka mukaan osakekurssien hinnat nousevat enemmän tammikuussa kuin muina vuoden kuukausina. Myös esimerkiksi listautumisanti-ilmiö, jonka mukaan uuden yrityksen listautuessa pörssiin listautumishinta tälle yritykselle on yleensä alihinnoiteltu, ja sitten ensimmäisenä pörssipäivänä, kun tämä yhtiö on kaupankäynnin kohteena, niin osakekurssi kohoaa rajusti, jolloin ne, ketkä osallistuivat tähän listautumisantiin, saavat lyhyessä ajassa nopeita voittoja. Eli näin ollen voidaan todeta, että markkinat eivät totuudenmukaisesti aina olekaan täysin tehokkaat, koska tällaisia erilaisia ilmiöitä ja reaktioita markkinoilla kuitenkin tapahtuu. No, mitä tästä opimme? Tehokkaiden markkinoiden hypoteesia voidaan pitää kyllä tietyissä määrin ihan toimivana teoriana, sillä näemme jatkuvasti, miten uusi tieto ja uutiset vaikuttavat osakekurssien hintoihin, joten kenelläkään ei ole mahdollisuutta tarttua näihin kurssireaktioihin ennen kuin vasta kun se tieto on julkaistu. Eli kenelläkään ei ole olemassa tietoa, jonka perusteella voisi sen alennushintaisen osakkeen löytää markkinoilta ennen kuin tieto on vasta julkistettu. Tehokkaiden markkinoiden hypoteesi selittää myös hyvin sitä, että normaalille tavallisille sijoittajille
tämmöinen rahasto tai indeksisijoittaminen on yleensä paljon parempi vaihtoehto, koska monikaan sijoittaja ei halua nähdä vaivaa esimerkiksi osakekurssien seuraamiseen, tulosraporttien läpikäymiseen tai laskelmien ja analyysien tekemiseen, joten laittamalla rahat esimerkiksi passiiviseen indeksirahastoon, niin sijoittaja voi olla varma, että hän ainakin saa sen indeksin mukaisen tuoton. Tehokkaiden markkinoiden hypoteesi kaatuu kuitenkin siihen, että sijoittajat eivät aina toimi rationaalisesti niin kuin robotit, vaan paniikkia ja ylilyöntejä esiintyy markkinoilla ja välillä myös niitä pörssiromahduksia. Mitä mieltä sinä olet? Uskotko, että markkinat toimivat tehokkaasti? Oletko itse onnistunut yksittäisissä osakepoiminnoissa ja jopa pystynyt voittamaan sen pörssiindeksin tuoton niin kuin sijoittajakurut konsanaan? Kommentoi alle ja laitahan kanavaa tilaukseen, jos tästä oli sulle hyötyä ja opit uutta. Kiitos kun katsoit.